Juniorit, B-nuorten kausihan jatkuu edelleen välierävaiheessa. Vastassa on naapuri IFK ja ottelu voitettava tällä hetkellä Jokereiden 2-0. Ja kolmas välierävaiheessa huomenna tiistaina Kirkkolassa. B-nuorten parhaat pelaajat palkitaan kiertopalkinnolla ja lasisella luistopalkinnolla. Ja ensimmäiseksi he ovat naiset herran kaudella 2014-2015 Jarmo Myllys palkinnolla B-nuorten SM-sarjan parhaana maalivahtina palkitaan Jokereiden Niilo Halonen. Halonen valittiin myös B-nuorten All-Stars kentämiseen. Seuraavaksi kaudella 2014-2015 Pekka Marjamäki palkinnolla B-nuorten SM-sarjan parhaana puolustajana palkitaan Henri Jokiharjo. Myös Jokiharjo valittiin B-nuorten All-Stars kentämiseen. Ja vielä kaudella 2014-2015 Heino Puuli palkinnolla B-nuorten SM-sarjan parhaana blokkaana palkitaan Jokereiden Sami Moilanen. Vuoden valittiin B-nuorten All-Stars kakkoskentämiseen. Jokereiden B-nuorten joukkueen kiittää menestystä ja kunniaa, sillä kaudella 2014-2015 Petti Matikainen palkinnolla B-nuorten SM-sarjan parhaana valmentajana palkitaan Jokereiden B-nuorten päävalmentaja Janne Tuuranen. Seuraavaksi on vuorossa Jokereiden nuorten SM-liigan palkinnot. Jokereiden nuorten SM-liigan kausihan päättyi reilu viikko sitten puolivälierä. Sarjassa, jossa Blues oli vahvempi, ottelu voittoa 3-1. Ei mennä siihen sen enempään. Nuorten SM-liigan parhaat pelaajat palkitaan myöskin kiertopalkinnolla ja lasisella muistopalkinnolla. Hyvät naiset ja herrat, kaudella 2014-2015 tämä ansioitunut Jokereiden pelaaja palkitaan Reijo Ruotsalainen palkinnolla nuorten SM-liigan parhaana puolustajana sekä lisäksi Yrjö Hakala palkinnolla nuorten SM-liigan parhaana tulokkaana. Sen lisäksi hänet valittiin vielä nuorten SM-liigan All-Stars kentämiseen. Hyvät naiset ja herrat, hän on Jokerit numero 8, Olli Juolevi! Siis Jokereiden vanhemmissa juniorisarjoissa. Ennen taukoa meillä on jäljellä vajaa 8 minuuttia. Sen jälkeen päästetään isot miehet toimiin areenan jäälle.